on vielä puolta pienempi kuin mä ajattelin. Oi, kun on niitä tuollainen pienen. Justiin tullaan häirittämään, kun toinen on hyvillä. Se oli jo saanut varmaan. Onko se saanut just vaikka? On. Oi, lopuna kun sätti. Kyllä olisi nätti. Kauhean tuskallisten vaahteidenkin kanssa. Niin. Miksei olisi se niin helppo, kun sieltä vaan vetästä kodia. Potkuhousut ja kodia. Potkuhousut ja tänne. Silloin siellä oli sairaalassa tuplapuvut. Minäkö kyllä haukutus? Silloin Eikä mä. Se oli niin kylmä. Niin joo, tää oli pukemaan tavallista ennen. Miten häuinkäinen näkyy? Näkyykään vielä synnätys? Me nopeasti otettiin sieltä Jurvasta, vaan noin 3 korttia kassalle. Ja Haukottelis nyt vähän. siinä on ne. On tuuli ilmi siitä. On yhtä hyvä. Luukutapa niin vähän silmät. Koko loo. Eikö kuule? No, ajattelin, että olisiko siellä luonnonkin aina. Kato nyt. Ei olisi. Niin, valtavat hankskat kädessä. No kysy. No se pitää millään kysyä. Mustaa just. Vielä. Se on niin tumma niin mutta ikihän on tosi tumma. No kyllä se taitaa tumma olla. Joo. Se on saatti rohkea. Niin kuin se sitä aina kulkee. Niin, sitä kuule. Tuttu ehkä. Katit. Ne vähän teki tässä kimmukkeiden alta. Niin kuin 20 minuutissa se on nopeaa. Niin kuin tuli loppujen lopuksi. Joo. Joo. Niin, onko se pahin vauvalle, että jos se siellä joutuu olemaan pinkissä? Niin. Joo, se on se. Joo, just että kuinka paljon tulee te. Niin, sitä mä just että meni kauttaan sen systeemin kanssa. Niin. Pikopää. Ei tuu korvakki viimeksi. Ja nyt aukesi vähän. Joo, kerkesi just. Hyviä ilmiä. Niin enää mikä vähän kynti.
Sanoin, että tietysti se on seuraava askel, että se nälkä. Joskus sillä on semmosia, että se vaan kattelee aina. Niitä on kyllä tosi vähän. Käy vielä kattoo sen pedin. Niin ihania. Siis on vaan makoillaan vaan siellä ja katsellaan vaan sitä. Niin. Mene sinne. Kissiltä on porttikielto. Kene? Mumman tekemä tällainen, jonka se kääntää. Joo. Mä koitan vaan, että tää ei ole kovin lämmintä peittoa. Mikä täällä on? Siellä toimii hyvin pöytä. Niin joo. Niin. Vanha meidän kaikilla lapsilla on ollut hoitopöytä. Antilla, Johannalla ja Marjalla. Paffi Louran. Kun se vähän meinasin, että pitääköhän siellä olla jotain superlanin päällä. Joo. Kato, se menee ryttyyn. Joo, niin on. Parempi, että se on niinku Joo, en mäkään muista, hengittävää. että olisi mitään. Joo. Ota säkin välillä tää, niin jos se heräisi siihen, kun sitä